Ravinteiden määrä vaikuttaa meren perustuottajien eli levien kasvuun. Levät muodostavat meren ekosysteemin peruspalikan, jota ilman ei eläinplankton kasva ja kalatkin jäisivät pian vaille ravintoa. Vasta kun ravinteita on liikaa, puhutaan rehevöitymisestä. Rehevöityminen näkyy pienten planktonlevien liiallisena kasvuna, eli voimistuneina leväkukintoina. Myös rannikon yksivuotiset rihmalevät runsastuvat. Rehevöityneillä alueilla levät kasvavat liian hyvin. Vesi samenee ja pohjalle vajoaa paljon levämassaa. Syvemmällä rakkolevästö ei saa tarpeeksi valoa ja kärsii. Myös runsas päällyslevästö uhkaa tukahduttaa rakkolevän kasvun.